Joo, eli nyt taas pitkästä aikaa testejä. Ja nyt tää on tämmönen Hart Valley musta appelsiini testissä. Tätä on ollut myynnissä jo melko kauan, mutta nytten ajattelin tän testata, kun oon monta kertaa kaupassa tän nähnyt ja ihan mielenkiintoinen uusi limuhan tää vaikuttaa olevan, niin nyt päätin testata tän vihdoinkin sitten. Aika kallista oli kyllä. Maksoi 3,10. Normaalisti noin jaffat maksaa jotain yli 2 euroa, 2,50 ehkä korkeintaan. Joo, eli tämmönen 1,5 litran pullo. Pitämättä puhetta sitten avataan pullo ja testaillaan, että millaista tää on. Kaadetaan sitä tonne. Näyttää muuten kokikselta tää. Näyttää aika paljon kokikselta. Vaikka musta appelsiini jaffaa on. Maistetaan sitten. Hyvää on. On tää vähintäänkin yhtä hyvää kuin normaali jaffa. Ei tää muuten edes hirveästi eroon normaali jaffasta. Ei itse asiassa eroa paljon yhtään normaali jaffasta. No pitää maistaa vielä kerran. No, normi jaffa on makeampaa kuin tää. Kalliimpaa tää kyllä on, että eikä tässä oikein kyllä oo eroa normia, vaan että parempi se on ostaa sitä normaalia, koska se on halvempaa ja aika lailla samanmakusta. Mä annan tälle 3/5. 3/5 lähtee tälle. Tää ei oo niinku mikään kummonen. Jees, eli 3/5.